Sehän on sunnuntai. Tuossa otin vähän valokuvia. Valokuvia vähän räpsinyt eilen ja tänne, niin pitääpä laittaa kohta. Oota, pitää laittaa tuota tuohon videon tämän päivän pätkän jälkeen. Niinhän tällä vlogikameralla otin kuvia ja tuota eilenhän mä laitoin Instagramia tuonne niitä, niin siellähän joku jo rupesi että ostaa parempi kamera. Niin, tuota, minkäs pituun takia minä ostaisin paremman kameran kuin silloin tällä, jotta kuvia ottaa, niin minä mikään vitu ammattilaskuvaaja on. Nämä on ihmiset aina pitäisi ostaa parempaa ja parempaa. Nyt on vesi ruvennut kirkastumaan. Jotkut ihmetellyt, että kun on ruskeita vesi, niin kyllähän se nyt keväällä saattaa alussa vähän ruskeita ollakin, mutta nythän tuo on ruvennut kirkastumaan. Kuvista. Kevään taika jo kumpuaa. Pillun huulet ja turpoaa. Aika on kevättä tervehtiä. Kuvista säkenöi. Uuden sukupolven juoksu. Siinäpä tullaan muurin pohjalle. Joo, tuli siinä muurin pohjalettuja tehtyä. Muurin pohjaletu on 5/5. Ja. No varmaan tässä toukokuun aikana nyt se Phantomin sitten homma. TGI. Phantomcopteri ja tuota, siinä on sitten aika isot erot. Erot tuohon tyröksipurkkiin, mikä mulla on ollut. Että, tuota, minä olen vähän tutkinut niitä moodeja kaikkea. GPS-moodihan siinä on se varmaan se turvallinen. Sitten se GPS-moodissahan se turpa kiinni, niin se tuota GPS-moodissa niin sehän leijuu niinku paikalla se kopteri. Minä katson semmosia videoita, missä niinku hirveessä tuulessakin testattu, niin se ei siinä moodissa lähde tuuli niinku viemään sitä tuota sitä kopteria pois. Mutta sitten siinä on toinen moodi. Sitten, että se on niinku vappa, että silloin jos tullaan vaikka tuulenpuuska, niin siellä vie se kopterin mennessä helposti. Siinä GPS-sähän sitä pitää nyt harjoitella ensin, että ja mieluummin siinä lennelläkin tästä nyt mikä tuulehän viemään. Elikkä jos minä laitan vaikka tähän, sanotaan, että minä tuohon koivun luo laitetta nyt leijumaan siinä GPS-moodissa se. Se leijuu tuossa. Niin vaikka minä tästä nyt käyn, sitten otan kun se leijuu tässä ilmassa, niin tästä nyt otan sen kopterin kiinni ja vejään se vaikka tuon sen tänne vejään ilmassa, missä Bruno on. Ja piästän irti, niin se palloo takaisin tuohon pisteessä. Eli se ottaa sen tietyn pisteen, mihinkä se nyt laitetaan. Tuossa jos minä nostan sen, se tullaan aina tuohon takaisin. Että se on jännä. Mullahan on kullissa sama GPS-moodi, että minun kullin piässä on sensori ja minä kun tässä pihalakki on, niin emäntä kun heittää tuolla, kun se on pikkuhousu sillä, niin se heti kullinnokka haistaa se. Se heti niin kuin ilmoittaa, se antaa niin kuin palleihin tullut suoraan semmonen ensin semmonen sähköimpulssi. Sitten kullinnokka nousee ja siitä liittyy tieto minun aivoihin, että sisällä on paljasta pillua. Sitten minä tästä lähden ja menen sisälle. Menen emäinen luo, lasken pikkuhousut alas tämän kannikasta kiinni. Jeehaa!